Tämä usein tuli käytyä läpi. Mennäänpä sitten näihin kotomaamme asioihin, eli kansanedustajat. Te kansanedustajina vaikutatte huomattavasti enemmän sitten näihin kotimaasiin kuin EU, mutta käsiteltiin sitäkin alussa. Suomen talous. Se on varmasti aihe, joka puhuttaa. Se on tärkein aihe näissä vaalien alla. Keskustelun aihe, miten Suomen talous saadaan oikealle urille, kun ajatellaan, että meillä velka kasvaa joka minuutti huomattavan määrän ja suunta on väärä. Kuultiin tänään justiinsa se, että Suomen vienti on nyt alkuvuonna sakannut jopa 8% viime vuodesta. Myöskin tuonti on pienentynyt osittain halventuneen öljyn takia, mutta kuitenkin, ja nämä on huonoja merkkejä. Miten te kansanedustajina lähtisitte täältä Koillismaalta asioita hoitamaan, niin mihin valiokuntaan, niin miten pystyttäisiin? Käydään tämmöinen yleiskeskustelu, jos kysyn sitten myöhemmin vielä, että mistä säästetään, ettei koko pitäisi ole kerralla, mutta Tero aloittaa. Miten taloutta pannaan kuriin? Kiitoksia puheenjohtaja. Kyllä tässä, niin kuin mä äsken totesin vähän aikaisemmin, että Suomella on sellainen ongelma, että valuutta ei jousta, AY-liikkeet ei jousta, niin silloin työntekijät joustaa sitä. Se on tällainen tilanne, mikä täällä on. No sitten meillä on rakennettu näitä niin sanottuja himmeleitä ja sitten viennin niin kuin estoja. Meillä on rikkidirektiiviä ynnä muita säännöstelyä. Meillä on aluehallintoa kasvatettu näiden direktiivien takia todella paljon, mitkä syö yrityksien mahdollisuutta. Yrityksien maksut ovat nousseet. Kaikki se oikeastaan se, niin kuin se kate, mikä millä yrittäjyys ja millä Suomi on elänyt, on saatu menemään alaspäin aika roimasti tässä 5 vuoden aikana. Ja sitten se, mikä tässä on toinen asia, on se, että me olemme ulkoistaneet ja myyneet lähes semmoisia varmoja suomalaisia perusyrityksiä ulkomaille, missä se on ennen jäänyt se raha tänne Suomeen pyörimään niin kuin elinvoimaiseksi. Se on tällä hetkellä niin kuin erittäin väärä linja. Meillä loppuu täällä se raha niin sanotusti. Maire. Joo. Nythän Suomessa puhutaan ikään kuin nyt olisi maailman loppu edessä. Eli puhutaan kovasti, että meillä on otettu liikaa velkaa. Ja tilanne on kyllä huolestuttava siltä osin. Mutta katsotaanpa, mitä yritys tällaisena hetkenä tekisi. Jos se yritys aikoo pysyä markkinoilla, niin tämmöisenä aikoina, kun korot on alhaalla, niin yritykset ottavat lainaa, halpaa lainaa, ja tekevät investointeja. Ja minun mielestä, kun maailmanloppu ei ole nyt edessä, niin Suomessa pitäisi ajatella, että meillä on paljon infrastruktuuria, eli tiet on päästetty huonoon kuntoon, ja siltoja puuttuu, tarvitaan joissakin paikoilla uusia teitä, uusia kaistoja, niin näihin täytyy investoida. Ja tällä hetkellä investoidaan lainarahalla, ja se taas kansantalousoppien mukaan, niin se antaa ihmisille töitä ja panee pyörät pyörimään. Ja tätä kautta sitten yritykset ovat niin saaneet omat pyörät pyörimään, ja kun heillä on työntekijöitä, jotka ovat töissä tekemässä siltoja, teitä, niin silloin valtiollakin menee paremmin, menee hyvin. Ja lisäksi täytyy keksiä uusia alueita, vallata uusia aluevaltauksia, ja esimerkiksi Joensuussa ja Oulun yliopistossa niin on keksitty puusta uusia tuotteistuskohteita, eli nyt tehdään vaatteita puusta ja voidaan tehdä mukeja puusta. Eli koko tällainen uusi tietämys ja uusi tiede täytyy valjastaa tähän Suomen nostamiseen. Tuula. No niin, kiitos. Tietenkin minun osaamisalue oli siellä sosiaali- ja terveysvaliokunnassa. Ja sitten se, että miten Suomen julkinen talous saataisiin kuntoon, niin minä olen peräänkuuluttanut koko ajan tätä julkisen hallinnon menojen kurin saattamista. Eli kun tällä hetkellä kuntien rahoista menee 60% suoraan tähän julkishallinnon ylläpitoon, niin löytämällä sieltä tehokkuutta, erilaisia tapoja tehdä sitä työtä, me saataisiin ne menot tippumaan 50% bruttokansantuotteesta.
niin silloin me väittäisin, että meidän ei tarvitse mennä yksittäisten kansalaisten etuuksien leikkauksiin, joita nyt hirveästi peräänkulutetaan, vaan kansalaisten ostovoima paranisi, kun verotus kevenisi sitä kautta, ja niin työntekijöiden kuin yrittäjien työn tekeminen tulisi kannattavammaksi. Yrittäjät pystyisivät luomaan niitä työpaikkoja aiempaa enempi. Ja niitä työpaikkoja löytyisi toki uusista yrityksistä, mutta sitten minä kyllä tarkkaan perkaisin jo nämä hyvästi jalalla olevat yritykset, että löytyykö niistä kasvupotentiaalia, tai niissähän on kasvupotentiaalia, mutta oikeata kasvua ja työpaikkoja. Ei aina pyörää tarvitse keksiä uudestaan, mutta sitä entistäkin voi parantaa. No tietenkin toivon, että Suomessa löytyisi jokin uusi Nokian kaltainen innovaatio, joka meitä veisi taas eteenpäin, mutta me ollaan nyt vähän siinä suhteessa jumissa. Toki peliteollisuus on nyt semmoinen, josta toivoo, että sieltä jotakin löytyy, ja sieltä on löytynytkin ihan merkittäviä läpimenoja. No tietenkin, niin kuin tässä edeltäjäni kertoi, tai nosti esiin puuteollisuuden ja sieltä löytyvät erilaiset innovatiiviset jutskat, niin ne on tietenkin toivottavia. No sitten tämä energiateollisuus on sitten semmoinen kaikki biomassan hyväksikäyntö, kuinka me voidaankaan käyttää noita metsiämme hyväksi, niin nämä on niitä asioita, joita pitää viedä eteenpäin. Kiitos, Pulla. Kiitoksia. Poliitikot eivät tee työpaikkoja, vaan työpaikkoja tekee yritykset, eli nyt pitäisi sitten helpottaa yritysten toimintaa monella tavalla. Ja vielä sitten se, että nyt olisi tärkeää saada ulkomaan vientiä meillä aikaiseksi, eli niitä yrityksiä, joilla on potentiaalia ulkomaan vientiin, niin sinne pitäisi löytää sitten ratkaisuja. Ja tässä tuli tämä esimerkiksi tieverkko esille, niin mielestäni ei kannattaisi rakentaa liioin uutta, mutta pitää sitä kunnossa, mitä meillä on, niin että siitä ei tulisi esimerkiksi ylimääräisiä kustannuksia meidän pohjoisen yrityksille tästä esimerkiksi meidän tieverkosta tai siltojen heikosta kunnosta. Eli työn tekeminen ja työn teettäminen pitäisi tehdä helpommaksi kuin nykyisellä. Minun mielestä esimerkiksi työ pitäisi pystyä lyhytaikainenkin työ vastaanottamaan niin, että sitä ei perheen talous ihan romahtaisi. Mutta mihin valiokuntaan minä haluaisin mennä? No minähän tietenkin haluaisin perustuslakivaliokuntaan, mutta onko se varma, että ne ensimmäisen kauden kansanedustaja sinne päästään? Mutta toinen olisi sitten liikennevaliokunta, jossa minä voisin vaikuttaa juuri näihin asioihin, millä pohjoisen tätä infraa viedään eteenpäin. Ja sitten jos se toinen valiokunta, niin minua kiinnostaisi kyllä tulevaisuusvaliokunta, vaikka se ei olekaan lainsäädäntötyötä suoraan tekemään, mutta siinä ollaan kokonaisuuksien kanssa tekemisissä. Liikennevaliokunta, perustuslakivaliokunta. Kiitos. Mika. Kiitos puheenjohtaja. Ensinnäkin biotalouden kaikki potentiaali ja mahdollisuudet hyötykäytteessä työllistää tuhansittain Suomessa ja luopi uutta työtä. Ja käyttää meidän perinteisiä resursseja, puu- ja hirsitalon rakentamisen suosiminen kaupungin kaavoissa ja myös rakennusmääräyksissä, ymmärtää myös tämä hirsitalon rakentamisen ekologinen ja terveellinen elementti, ei pelkkä energiatehokkuusasiat. Sitten tähän liittyen biotalouteen, niin omavarainen polttoainetuotanto, tällä hetkellä me ostetaan maailmalta polttoaineet meidän autoihin, tehdään biodieseliä, etanolia, biokaasua, biomassasta, biojätteestä, yhdyskuntajätevesistä voidaan tehdä täällä Kuusamossakin biokaasua vaikka, ja sitten etanolia puupohjaisista polttoaineista ja biodieseliä, autokannan muutoksessa sitä voi ajaa sitten hybridiautolla tai sitten suoraan ihan biokaasuautolla, sitä voi ajaa jopa tukkirekalla, tarkistin tämän Metsäteollisuus ry:ltä. Ja sitten valtioneuvosto tekee päätökset, että seuraavan 4 vuoden sisään kaikille bensa-asemille tulee nämä vaihtoehtoiset polttoaineet. Ja sitten maanviljelijät voivat lannassa tehdä biokaasua ja myydä sitä, käyttääkö omaa käyttöä ja sitten myydä sitä paikkakunnalla. Valtioneuvosto tekee päätöksen mikro- ja pientuille tämmöisen, että tehdään näitä biokaasulaitoksia. Ja sitten mikro- ja pienyrittäjien alvarajan helpotukset.
35 000 50 000 sillä välillä se voitaisiin kytkeä myös siihen, että he työllistää yhden työntekijän lisää. Ja sitten kun mainitsin täällä rikkidirektiivit ja tämmöiset asiat, niin vientiteollisuuden niin kompensaatiot varsinkin semmoisille yrityksille, jotka eivät ole hyötyneet tästä rataverkon maksujen kevennyksestä. Ja sitten ehkä jo, että me säilytämme kasvolliset yritykset täällä Pohjois-Suomessa, niin perintöveron kevennykset. Ja sitten korjausrakentaminen, yhteiskunnan tulee panostaa näihin julkisiin tiloihin, että koulut ei ole home ja julkiset tilat ei ole homeongelmallisia. Meidän rakentamiskulttuurissa pitää tehdä muutoksia, mutta ennaltaehkäisevästi nyt homekoirilla etsitään nämä homeet ennen kuin alkaa tulemaan suurempia ongelmia. Oulun eteläisen rataverkon uudistaminen, mutta sitten samaan aikaan toinen tärkeä on Perämerenkaaren ratayhteyden luominen, että meillä on sitten koko ajan maayhteys Ruotsin läpi Juutinrannan kautta Eurooppaan, mitä kautta meidän rahti- ja matkustajaliikenne voi toteutua Tornion Haaparannasta, sitä puuttuvaa Tornion ja Haaparannan väliltä. Uusiutuvan energian käyttöönotto maksimaalisesti Suomessa, kun ei tehdä toista vuosikymmentä hukattua energiapolitiikkaa, toista Olkiluoto 3-8 miljardia ja Rosatomin uraanipolitiikasta Pyhäjoelle. Mitkä valiokunnat? Biotalous ja kaivoslaki vielä, että kaivoslaki, kaivosvero, että otetaan sieltäkin hyödyn. Maa- ja metsätalousvaliokunta, talousvaliokunta tai suuri valiokunta. Olisi ollut vielä muutakin asiaa, mutta no, näitä tässä on vielä mahdollisuus käydä. Mä sanon, että älkää koko päivä, että se on kerätyö. Niilo. No niin, nää ei tästä biotaloudesta enää puhu mitään, mistähän kaikista lähtee biokaasua hernen keittopäivän jälkeen. Mutta valtiovallan tehtävähän ei ole itse työllistää, vaan pitää tehdä edellytykset sille työllistymiselle. Elikkä kun meidän suurimmat työllistäjät ovat nimenomaan pienet ja keskisuuret yritykset, niin pitää tehdä mahdolliseksi, että se yritystoiminta on nykyistä vähemmän byrokraattisempaa. Esimerkiksi kun yksinäinen yrittäjä ottaa ensimmäisen vieraan työntekijän, niin se on kuulkaa melkoinen riski. Tässä pitäisi esimerkiksi kehittää elinkeinotoimintaa niin, että meidän jokaisen yrittäjä ei tarvitse tätä byrokratiaa opetella ja oppia, vaan menee sen oman yritysideensä kanssa sinne elinkeinotoimistoon ja sanoo, että tehkää tämä byrokratiahommat, minä rupean härränkyrää tekemään. Ja että se sillä tavalla tapahtuisi. Me voitaisiin käyttää myöskin työpaikkojen synnyttämiseen tämmöistä Viron mallia ainakin sovellettuna. Siis sehän on sen tyyppinen malli, että jos yrityksestä tulee tuottoa, niin sitä tuottoa ei tarvitse enää ottaa rahana, jolloin sitä voisi heti ottaa rahana, jolloin sitä joutuisi maksamaan verot, vaan se voidaan sijoittaa yritykseen ja kehittää sitä yritystä. Esimerkiksi investoimalla uusia koneita tai palkkaamalla lisää työntekijää siihen yritykseen. Tämän tyyppisiä asioita on. Sitten on hirveän tärkeä asia, että meillä kuljetukset pelaisi. Me olin tuossa Pölökylä käymässä joku aika sitten ja Pölökylä lähtee 260 rekkaa joka päivä Pölökyn eri toimipisteistä. Minkä vuoksi meillä ei järjestetä esimerkiksi rautatiekuljetuksia myöskin pohjoiseen, se olisi paljon järkevämpää. Ainakin kuljetustuet pitää saattaa Pohjois-Ruotsin tasolle, että me häviämme niissä. No, paljonkin on mainittava julkisesta taloudesta ja sen tulisista töistä, mutta mä en ota siihen kantaa nyt. Vaan otan yhden asian esille. Silloin kun meidän isät ja äidit on rakentanut tätä maata, niin ei ne kuulkaa ajatelleet, kun ne sitä peltoa kuokki, että mun pitää saada niin paljon rahaa, että minä pääsen ensi viikolla taivaahan. Vaan ne rakensivat. Ja ne innostuvat ja rakensivat, olivat innostuneita rakentamaan tätä maata ja sitä omaa ympäristöönsä. Ja minusta on tärkeää, että politiikka pyrkii tulevaisuudessa innostamaan ihmiset työhön, rakentamaan omaa ympäristöä, omaa perhettä ja omaa isänmaataan. Me tarvitaan tämmöistä vastuullisuutta ja me tarvitaan myöskin yhteen hiileen puhaltamista ja yhteisvastuuta. Ne on tärkeää, että tämän maan ilmapiiri saadaan muuttumaan tästä lamaannuksesta innostukseen. Mehän nyt odotamme lähinnä, että mitä valtiovalta keksii seuraavaksi meidän päämenoksi. Niilo, mistä valiokunnasta olet innostunut? Niin, minä olen ihan varmasti sosiaali- ja terveysvaliokunta, se joka on minun valiokunta, mutta kyllä talousvaliokunta on yksi tärkeä asia, jossa minusta pitäisi olla pohjoisen ääni kuuluvissa. Selvä, nyt on kaksi kommenttia pyydetty, Tero ja Aire. Joo, jäi mainitsematta toi valiokunta, niin kyllä se on mullakin toi talousvaliokunta on varmaan se oikein. No, Maire. Joo, tässä haluan ihan lyhyesti kommentoida pari juttua, mitä on täällä aikaisemmin sanottu. Eli peräänkuulutettiin sitä, että suomalaisten pitäisi aikaisemmin ottaa kantaa EU:sta tuleviin direktiiveihin ja määräyksiin. No, yksi syy siihen, minkä takia kenties ei oteta kantaa, on siinä, että
täytyy olla kyky luoda suhteita. Eli pitää osata luoda tuttavuuksia siellä EU:ssa ja osata kieliä ja ymmärtää eri kulttuureja. Suomalaisilla ei aina ole nämä asiat hallinnassa. Ja sitten yksi asia, mikä vaikuttaa, mikä on kytkennässä tähän, on muiden muassa, että koulutusta pitää yllä. Eli ei saa leikata koulutusrahoista. Sitten oli vielä tällainen asia, kun säästöjä peräänkuulutettiin. Ei vielä. Eikö saa vielä? Ei ole vielä peräänkuulutettu. Okei. No sitten kommentoin tätä Niilon sanomista, että on niin vaikea ottaa uusi työntekijä. Minä olen yrittäjänä ottanut montakin työntekijää. On ollut 20-30 alaista aika ajoin. Ja Suomessa on erittäin helppo ottaa uusia työntekijöitä. Ja meillä on jopa 6 kuukauden koeajat. Ei ole mikään ongelma niin sanotusti päästä eroon työntekijöistä. Ja sanoisin näin, että inhimillisyys syystä niin pitäisi suojella työntekijöitä sillä tavalla, että kun ottaa ihmisen töihin, niin hän saisi todellakin selvyyden siitä, että kuinka monta tuntia hän saa viikossa tehdä töitä. Että hänen ei tarvitse roikkua löysässä hirressä koko ajan ja ajatella, että kutsuukohan tänä aamuna minun työnantaja töihin. Ei hän voi ottaa toista työpaikkaa. Sitten tullaan. No niin, tästä aiheesta vielä jatketaan. Eli yksi minun vaalitavoite on ollut Pohjois-Suomea pidettävä elinvoimaisena ja kilpailukyky on säilytettävä pitkistä matkoista ja pitkistä etäisyyksistä huolimatta. Eli nämä meidän logistiset ongelmat. Ensinnäkin matkailun kannalta lentoliikenne. Meillä on todella ponnisteltava siinä, että me saadaan tämä lentoyhteydet säilytettyä Helsinkiin ja Kittilähän säilyt jo Keski-Eurooppaankin. Mutta kun me saataisiin ehkä se päivittäinen lento pidettyä, että me saadaan turistit tänne tuotua ja täältä vietyä pois. No sitten toinen on näille vientiyrityksille, jota esimerkiksi meidän paikkakunnan sahalaitos edustaa, niin olin tässä yrittäjien vaalipaneelissa, siellä esitettiin erittäin hieno idea, tämmöinen etäisyysindeksin käyttöönotto, sitä kyllä kannattaisin, eli niille, jotka kauempaa tuovat tavaraa ja yrittävät saada tuotettaa maailman markkinoille, niin sen maksettaisiin joku indeksin mukainen korvaus. Eli siinä me tarvittaisiin jonkunnäköistä tukea näille yrityksille. No sitten en voi olla tästä kumipyöräliikenteestäkin sanomatta jotakin. Eli tämä polttoaineen palautusjärjestelmä, kannataan sitä erittäin paljon. Ja siinäkinhan voitaisiin ottaa tämä etäisyysindeksi huomioon. Että kun meillä ei ole sitä rautatieltä ja se kulkee kumipyörällä tuo tavara, niin jotenkin sitä on myös tuettava tai kehitettävä. No sitten yksi erittäin tärkeä asia on nämä sukupolvenvaihdokset. Meillä on paljon pohjoissuomalaisia yrityksiä, joissa on, ja suomalaisia yrityksiä, joissa on edessä sukupolvenvaihdos, ja näille yrityksille pitäisi saada jatkajat. On todella harmi, jos niiden omistus siirtyy jonnekin pörssiyhtiöille ja ulkomaille. Se ei ole ollenkaan yhdentekevää meille paikkakuntalaisille, miten esimerkiksi tämä Pölkky Oy:n omistus siirtyy ja minne se siirtyy. No sitten aika. Yksi juttu, joka on minun oma ala. Minä sanon tästä sosiaali- ja terveys. Me tullaan sote. No minä sanon palvelusetelistä. Sitä kautta me saataisiin hirveästi työpaikkoja, naisvaltaista yrittäjäisyyttä. Okei, kiitos. Ulla. Sen verran kommentoin vielä tuohon eurooppalaisen päätöksenteon ja Suomen päätöksenteon siihen epätasapainoon, tai että ne ei ole synkronissa ollenkaan. Eli kyllä siellä Euroopan neuvoston huippukokouksessa käydään, mutta sitten unohtuu siinä vaiheessa, kun pitäisi seurata sitä päätöksentekoa, miten siellä Euroopassa muuten etenee. Eli vähän tullaan hätäyttämällä aina sitten Suomessa esille nämä. Eli väittäisin niin, että tämä pitäisi olla tämä
tavallaan dialogi nytten Suomen päätöksenteon ja Euroopan päätöksenteon kesken niin paljon parempi, että me emme joutuisi tämmöisiin direktiiviansoihin, mitä nyt sieltä on sitten aina silloin tällöin tullut.